linjan eteen. Niitä paljon. Ei olla vielä käynyt laskia. Meidän pitää voida ajaa ryssä. Asemista poistaa tappani siihen paikkaan. Jos minä menen edellä, roitele hautaa tyhjäksi. Nakkele sen Vaavo Gradu aina mutkan. Päntäthän ne pojat! Sattuuko häijysti? Vähän kättäni nosti äitin naapaasin. Mihin sun asuu? Ilman muuta kuin kättäni vähän nosti äiti kyljestä naapaasin. Osuuko sua pää? Ei missi. Kylkeen vaan. Jussi! Tuus pikkusen Paavoa kattomaan. Ryssä ampuu räjähtäviä. Se on kiellettyä. Sano se niille. Eiköhän oteta pojat Lieskaburgon kanssa naapurilta asema takaisin. Koittakaa ottaa joku vanki. Aatas ja Erkkilä! Ottakaa pojat käsikranaattia valmiiksi! Ykkönen, varustautukaa vasta iskuhun! Меня. Не убивайте! Не убивайте! Смерть! Смерть!